täällä Helsingin keskustassa sijaitsevassa kansallismuseossa Kalevala-aiheisten maalausten alla, koska tällä viikolla on vietetty Kalevalan päivää. Tässä mun takana on kuuluisan taidemaalari Akseli Kallen-Kallelan freskot eli kattomaalaukset vuodelta 1928. Ja tässä ihan mun takana on yksi niistä kuuluisimpia eli Sammon puolustus. Kalevalan päivää vietetään joka vuosi 28. helmikuuta. Kalevala on Suomen kansalliseepos, joka koostuu kansanrunoista, joita kielentutkija Elias Lönnrot keräsi 1800-luvulla. Kalevala on merkittävä teos, sillä se on tehnyt tunnetuksi Suomen kirjallisuutta ja kansanperinnettä. Kalevala kasvoi vuosien varrella. Alkuperäinen teos ilmestyi vuonna 1835, mutta Lönnrot kuitenkin jatkoi vielä runojen keräilyä. 14 vuotta myöhemmin julkaistiin uusi Kalevala. Yksi Kalevalan tunnetuimmista kohdista on kertomus, jonka mukaan maailma syntyi sotkalinnun munista. Munien rikkoutuessa niistä ilmestyivät maa, taivas, aurinko, kuu, tähdet ja pilvet. Kalevalan keskeisimpiä hahmoja ovat Väinämöinen, Joukahainen ja Aino. Kalevala on innoittanut paljon suomalaista taidetta. Esimerkiksi taiteilija Akseli Kallen-Kallela tunnetaan Kalevala-aiheisista maalauksistaan, joita on esillä muun muassa Kansallismuseossa sekä Taidemuseo Ateneumissa Helsingissä. Vuosien varrella Kalevalasta on tehty useita eri versioita, kuten kuvitettuja lastenkirjoja ja sarjakuvia.